The southernmost point of mainland Finland. Eli hei, Suomen eteläkärjessä olla. Ja sä oot Hangossa, ja meri näyttää tolta, ja taivas näyttää tältä. Niin tää luontopolku on ehdottomasti kokeilemisen arvoinen. Jätä auto Tulliniemen pohjoispuolen rannan parkkipaikalle ja kattele sateenkaarta ensin ja lähde sen jälkeen suuntaamaan etelään. Alku on vähän tämmöstä hiekkatietä, mutta sen jälkeen maisema muuttuu nopeasti metsäiseksi. Hienon näköisiä vanhoja hylättyjä rakennuksia ja luonto on oikeasti hienon näköistä. Penkki perhana. Pelikaani. Albatrossi. Tai pelikaani. Tai joku kondorikotka. Kaiken kaikkiaan siis todella kiva retkikohde. Niin ja mitä siellä kärjessä sit olikaan? The southernmost point of mainland Finland. Eli Manner-Suomen eteläkärjessä. Tän etelämä se ei enää pääse. No, ehkä tonne. Ja täällä päädyssä on joku laatta. Siitä ei oikein näe mitään, mutta pienen tunnustelun jälkeen mä selvitin salaisuuden. T, U, N. Onko sulla hajua, mitä siinä lukee?